Minä olen Mika Hyvönen Mikan konsernista ja ajattelin kertoa vähän tämmöisestä uuden tyyppisestä mahdollisuudesta kertoa omasta remontistasi ja remonttitarpeestasi. Elikkä siis Mikan konserni pyrkii tekemään itsensä tunnetuksi sosiaalisessa mediassa ja tykkää käyttää sosiaalista mediaa. Ja olemme Facebookissa, Twitterissä, Instagramissa, Pinterestissä. Siinä pääpiirteitä niin, ja totta kai myös Periscope. Se on vielä vähän opettelussa, mutta sielläkin pyritään näkymään jatkossa enemmän. Mutta tosissaan videotarjous sinun kohteestasi onnistuu helposti. Eli kuvaat kännykällä yksinkertaisesti videon, kuvaat mitä haluat remontoida. Näin mistä, ja videolta tulisi näkyä, että miten mittavasta hommasta on kyse. Näkisin suurin piirtein, miten iso seinä pitää paneeloida, laatoittaa, miten iso suihku pitää korjata, purkaa, miten iso katto pitää korjata, katto vaihtaa, miten iso seinä pitää tapetoida ynnä muuta. Ja laitat videon selvityksen kerran, otat selvityksen joko äänen kanssa, että puhut itse videolla, tai sitten tekstinä viestin yhteydessä. Ja sen perusteella sitten tehdään tarjous ja laitetaan sinulle sitten videoterveiset takaisin päin tulemaan, tai sitten jos on oikein kiire, niin voin soittaakin suoraan, kunhan numero selviää viestin yhteydessä. Eli tällainen erilainen videotarjoussysteemi, eli totta kai voit kertoa minulle ihan tavanomaisestikin puhelimitse, sähköpostitse tai muutenkin oman tarpeesi, ja sitten käyn katsomassa ihan perinteiseen tyyliin. Mutta jos tunnustaa, että on helpompi tarttua kännykkään, kuvata joku tietty homma, mitä olet miettinyt pitkään, että se pitäisi saada nyt hoitumaan, laitat siitä vain viestiä minulle sähköpostiin, ja mä käyn arvioimassa tilanteen ja katsotaan mihin hintaan se ruvetaan tekemään. Semmoista. Ei muuta kuin someilemaan ja näillä mennään eteenpäin. Palataan.